Moi Kai. Moi. Jutellaan tänään taas Premium varainhoitorahastoista. Viime vuoshan taisi olla oikein mainio vuosi Premium varainhoitorahastolle, eikö niin? Kyllä oli oikein hyvä vuosi. Rahastoillahan on pitkä historia, joka ulottuu aina tuolta 2000-luvun alkuvuosista saakka. Ja viime vuosi oli kasvulle toiseksi paras vuosi sen historian aikana ja maltille ja tasapainoiselle neljänneksi paras vuosi. Eli tosi hyvä vuosi oli. No, mitä tekijöitä sä nostasit erityisesti, mitkä vaikuttivat tähän hyvään menestykseen? No, kolme asiaa lähinnä. Osakkeiden erinomainen tuotto vaikutti tietysti hyvinkin positiivisesti rahastojen menestykseen. Se oli yksi asia. Sitten meillä oli tosi hyviä onnistumisia. Osakkeet, korot taktisessa painotuksessa. Se toi pari prosenttia lisäarvoa meille. Ja sitten vaihtoehtoiset sijoitukset, likvidit vaihtoehtoiset sijoitukset Alfa 10 muodossa, niin se oli myös selkeä onnistuminen viime vuonna. Ja jos nyt jotain negatiivista haluaa nostaa esille, niin matalan riskin korkosijoitukset, valtionlainat, euroalueen korkeamman luottoluokituksen yrityslainat, ne toi pientä negatiivista salkkuihin, mutta kaiken kaikkiaan monta onnistumista viime vuonna. No mutta esimerkiksi tämä vuosi on alkanut hieman takellelleen sijoitusmarkkinoilla ja erityisesti inflaatio on ollut paljon puheissa. Mistä salkunhoitaja löytää tuottavia sijoituskohteita tämmöisessä markkinatilanteessa? Se on hyvä kysymys. Inflaatio tosiaan on ollut paljon esillä ja tietysti sen odotetaan vähitellen hidastuvan tämän vuoden puolella. Tosin ennusteissa on tosi paljon myös hajontaa, eli on hyvin epävarmaa vielä, että miten tuo inflaatio tuosta asettuu, mutta et yleisesti nähdään sen kuitenkin maltillistuman tämän vuoden puolella. No, sijoittajan näkökulmasta niin tietysti tärkeää pitkällä aikavälillä on se, että pystytään säilyttämään varojen ostovoima, sijoitusten ostovoima, ja tässä suhteessa osakkeet kyllä tarjoaa tyypillisesti parempaa suojaa ostovoiman säilyttämisen näkökulmasta. Yritysten tuloskehityksen ja inflaation välillä on positiivinen yhteys. Inflaatio tarkoittaa käytännössä sitä, että yrityksillä on hinnoitteluvoimaa. Ja tämmöinen maltillinen 2-3 prosentin tuntumaan asettuva inflaatio, niin se on suotuisa kyllä osakemarkkinoille mun näkemyksen mukaan. No tietysti tässä on toinen puoli myös, että jos inflaatio laukkaa ihan villisti, hallitsemattomasti ja kovaa, niin se tarkoittaa sitten tietysti sitä, että keskuspankit joutuu aggressiivisesti nostamaan korkoja ja riskinä on, että talouskasvu myös dramaattisesti hidastuu, jolloin se ympäristö ei olisi taas hyvä osakkeille, että tässä on kaksi puolta. Eli sijoittajan näkökulmasta, niin jotta ostovoima säilyy, niin joutuu vähän sietämään korkeampaa riskiä osakeriskin muodossa. Jos ei halua ottaa isompaa riskiä osakesijoitusten muodossa, jos sijoittaa enemmän korkosijoituksiin, niin sitten taas riskinä on se, että ostovoima ei säily. Että tässä on kaksi puolta tässä asiassa. Aivan. Ja jos ajatellaan, että tämä korkeamman inflaation ympäristö on pysyvä, niin mistä sitten löytyy semmoisia sektoreita tai markkinoita, mistä sitä tuottoa voidaan sitten tämmöisessä markkinassa löytää? No, tyypillisesti aina tämmöinen uusi sijoitusympäristö, vähän korkeamman inflaation ympäristö synnyttää myös uusia voittajia, jos ei nyt aina absoluuttisesti, niin on ainakin suhteellisia voittajia. Ja eräs sellainen sektori, joka viihtyy korkeamman koron ympäristössä, niin on rahoitussektori, joka meillä on salkuissa ylipainossa. Toinen tällainen osa-alue sijoitus- tai osakemarkkinoille, joka on viihtynyt historiassa ainakin korkeamman inflaation aikaan, on markkina-arvoltaan pienet yhtiöt. Et ne on ollut voittajia tyypillisesti tämmöisessä ympäristössä. Arvoyhtiöt on kolmas osa-alue verrattuna kasvuyhtiöihin. Arvoyhtiöt ovat viime kuukausien aikana tuottaneet selkeästi paremmin, hyötyy vähän korkeammasta inflaatiosta. Ja sitten tietysti vaihtoehtoisissa myös likvidit vaihtoehtoiset voisi olla sellainen, joka korkosijoituksia paremmin tuottaa. Eli kyllä tässä aina löytyy uudessa sijoitusympäristössä uusia voittajia. Oikein hyvä. Ja premium-rahastojahan hoidetaan aktiivisesti, joten asiakkaamme voivat nukkua yönsä edelleen rauhassa. Ilman muuta, ja voi jopa sanoa niin, että tämä uusi sijoitusympäristö
ainakin näin suhteellisesti tarkasteltuna se suosii meidän lähestymistapaa osakesijoituksissa. Eli siinä mielessä kyllä ilman muuta voi nukkua yönsä rauhassa. Aivan näin. Kiitos paljon katsauksesta. Kiitoksia.